katos, vihdoin löysin. Siinä on nyt se viilunpolttajaspaketti, mistä mä oon sulle pitkään. Ajatella, kuule se on, kato mä tein sieltä oleellikon teesiä. Kato, mulla tuli mieleen, kato mä kävin tuolla. Kun on tuolla Leenan luona, kato painiossa käymisessä. Se on tehokanaa nykyään, kato omistaa. Eihän se kato, ei se oo minä mitä hummia. No se mehu! Joo, se on oikein hyvä mehu, ota siinä se on. Markus! Olit sä taas yhtä kännissä, Markus, kuin keskiviikkona? Niin! Olitko? En! Tiedä.